niin saako koko nelikolta kysyä, että miten linnanjuhlat siellä linnassa sujuu? Aivan fantastista oli. Nopeetihan ne meni. Mikä oli semmonen mielenkiintoisin kohtaaminen siellä? Vaikea sanoa, oli mukava jutella Anni Sinnemäen kanssa ja Mikko Alatalon, Minna Haapkylän kanssa ja tosi kivaa. Tome Karukoski joutui valitettavasti lähteä leffan kuvauksiin sieltä suoraan, että ei päässyt tänne, mutta oli senkin kanssa hauska höpläillä. Kiitos Lauri, eikö joku kommelus tai tilanne erityisesti mieleen? No, mulla on Mikko Alatalon nimmari tossa. Mainostaa nyt Mikkoakin alan takaa. Vedettiin vähän maalaispoikaa kimpassa siellä. Ja oli sympastista, kun vanhemmat ihmiset huomasivat, että Rasmus on tuolla. Joo, se oli tää. Hänen nimi oli tänään. Joo, joku vanhempi mies tuli sanomaan, että miten se meni? Olet nukkunut tyttäreni sängyssä. Niin. Anteeksi. Nyt olen kyllä ehkä erehtynyt henkilöstä. Sitten se olikin erehtynyt henkilöstä, se oli eri bändin jäsen. Mielestäni se oli aika kuumottava avaus. Aika hämmentävä kommentti no, kyllä. Saiko Mikko sun nimmarin sitten? Joo. Joo. Hän sitten säälistä otti sen. Täällä on monet poliitikot ja muut, joilta on kyselty, että mitkä olivat sellaisia mukavia kohtaamisia ihmisten kanssa, niin moni on maininnut, että PMMPn tapaaminen oli tosi hieno juttu, miltä se kuulostaa. No kiva juttu. Oli vastaavasti kiva tavata esimerkiksi Jutta. Jutalla on myös Tiia vanhan tappion puku, kuten muullakin. Ja siinä vähän vertailtiin kuteita. Miten sitä oliko tämän juhlan myötä, niin oliko tämmöistä perhehoidollista? Asiat, niin oliko niitä vaikea saada järjestykseen? No. Eiköhän tässä vaiheessa suku ollut aika auttavainen, niin. Että olisi löytynyt hoitajia enempikin. Hyvä näin. Kiitos. Hei, tosi paljon hauskaa illan jatkoa teille kaikille.